Niin sitten mä oon niinku semmonen... No mennä vaan. Joo, mutta Jorilla tulee yleensä ainakaan kännissä. No. Se levittää jotain asiaa. Vaikka mä oonkin kännissä, niin mä hoidan tän asian. Mulla tulee vittu aina se. Täänkö mä oon hoitanut sitten aina? En mä niin Onko mä sitten hoitanut? Oon. En mä niinku moiti sitä millään, mutta se on yleensä aina. Otapa hörppy. Fisherman's friend. Viepä tuolta, mäkin otan hörpyn. Ei, se mitä mun piti sanoa, niin kyllä mä oon vielä vastuuntunnollinen, mutta helvetti, että on kova meno. Tämä on oikeesti hyvää. Ranne. Tuolta pitää vittu käydä ostaa. Tää on. Miksi tuo on hyvä? Tää on myös hyvää, kun sitä tekee itse. Eikö se oo ihan jees, kun se tekee ite, mutta... Kato, se peittää just sen maun, sen takia mä tykkään. Ei mitään alkoholimakua, otapa nyt tää olues. Kiitos. Coffee logo.